No mutta oikein paljon tervetuloa mukaan tälle videolle. Mun nimi on Oskar Sebastian ja kiva istua jälleen kerran tässä, olla tällä paikalla puhumassa kameralla jääkiekosta. Tosiaan kesä meni, syksy tuli, liigakausi alkaa. Se tarkoittaa sitä, että munkin pitää antaa jonkunnäköinen arvio, arvaus, ennuste, kuinka liigan runkosarja tulee päättymään ja mille sijoille eri liigajoukkueet päätyvät. Tosiaan kesän aikana on tullut vähän vähemmän seurattua jääkiekkoa, liigaa, pelaajaliikennettä, YMS, ollut kaikkea muuta puuhaa, retkeilyä sen semmoista, mutta eiköhän se tästä taas, kun liigakausi lähtee käyntiin, niin kiva ruveta seuraamaan ja katselemaan eri joukkueiden otteita. Mutta saa nähdä, että meneekö mun arvaukset aivan päin honkia vai meneekö ne edes vähän sinne päin. Mutta tosiaan, eikö me lähdetä suoraan katselemaan, mille sijoille mä laittaisin eri liigajoukkueet. Ensimmäisenä meillä on täällä vuorossa Porin Ässät. Mitäs mieltä tämän Porin Ässistä on? No tosiaan, ilmeisesti saanut aika paljon kritiikkiä, tai ei kritiikkiä, mutta moni ei usko Ässien mahdollisuuksiin tällä kaudella. Et monet on povannut niitä tonne ihan pohjasakkaan. Mutta mitä mä mietin Ässistä tällä kaudella, kun mä katson tätä nimilistaa, pakko vähän luntata, kun ei millään muista. Niin puolustuksessa mun mielestä on ihan ok pelaajia, ei mitään niin kuin ihan sysi paskapuolustus. Maalivahtiosastolla ihan ok. Ja hyökkäjä tietysti pakko mainita Jarno Kärki muun muassa siellä. Sakari Salminen, Alexander Ruuttu, Emil Erholtsia kannattaa ehdottomasti seurata. Sportista tuli liukas liikkeinen raitin puolen pelaaja. Varmasti voi lyödä läpi tällä kaudella ja tulla tosi isoksi nimeksi liigassa. Mun mielestä niin kuin Ässät on turhaan povattu noin alas, mutta siis kun mulla on nämä sijoitukset tässä näin, niin ehkä mä en kuitenkaan usko ihan siihen, että S tulee selinialaisuudessaan menee tonne sääliplayereihin tai playereihin saakka, joten S menee tonne sijoille 11-13. Seuraavana meillä on vuorossa HPK, Hämeenlinnan pallokerho. Tosiaan, no tää on vähän semmoinen jengi, että tästä mä en osaa paljon sanoa, että oikeasti minne sijoilla mä haluaisin sen laittaa. HPK oli hirveä mestaruusdarra viime kaudella, alkukausi, syyskausi varsinkin oli todella huono. Mutta kun katsoo nimilistaa ja Laurikainenkin siellä maalilla, niin veskari on kunnos, puolustuksessa on muutama hyvä sälli. Hyökkäys on aika kapea kyllä, ai että, näyttää kyllä aika kapealta ja maalin teon kanssa voi olla hieman ongelmia, mutta mitä mä HPK:ta nyt veikkaisin? No Konnahan lähti vekeen ja Innala lähti, siinä on pari iso palasta, mutta mitenkä mä nyt HPK:n kanssa tekisin? Minne mä uskoisin, että ne sijoittuu? Ne ei tuu menee suoraan playeriin, se on ihan varma juttu, mutta pääsisikö ne sääleihin? Mä en kyllä siihenkään usko, että HPK ihan sääleihinkään asti tuolla ryhmällä tulee menemään. Vaan kyllä HPK tulee menemään sijoille 11-13 runkosarjassa tällä kaudella. Seuraavaksi meillä on Ilves murisee täällä, saa nähdä. Ilves on todella mielenkiintoinen jengi kanssa. Niin kuin aika moni mun mielestä joukkoista on tällä kaudella todella mielenkiintoisia. On tullut semmoisia oikeasti hyviä hankintoja ja mielenkiintoisia hankintoja. Mä odotan tätä liigakautta todella innolla, varsinkin ton viime kauden jälkeen, mikä oli vähän tommonen ohikausi ja tämmönen niin kuin välikausi, sanotaan näin. Niin saa nähdä oikeasti kuinka käy. Siellä on mielenkiintoisia veskareita nyt Ilveksellä, saa nähdä kuinka ne onnistuu siellä. Se on oikeastaan niin kuin todella ratkaiseva tekijä Ilveksen kauden osalta, että jos veskariosasto kusee, niin sitten ollaan kyllä aika heikolla jäillä. Muutamia hyviä hakuja näköjään on tuolla Ilvekselläkin ja kyllä mä niin kuin jollakin lailla luotan tohon Ilveksen hommaan ja siihen, että ne pystyy pelaamaan hyvin ja saamaan niitä pisteitä. Tää on kyllä aikamoinen jokerikortti mulle tällä hetkellä tää IPA, että kuinka ne oikeasti lähtee pelaamaan, mutta jotenkin mä uskon kuitenkin siihen, että Ilves tulee menemään playereihin, mutta meneekö ne sääleen kautta, niin jaa, se on kyllä aika hyvä kysymys. En tiedä, ehkä jollakin lailla musta tuntuu, että Ilves voisi olla niinku just jäädä niinku playereiden ulkopuolelle, ehkä sijalle 7. Mä laitan sen, se jää. Mä luulen, että Ilves on tossa 7. Että ei se ihan ne pääset tonne 6 sakkiin. Vaikka se on todella lähellä, se voi olla pisteestä parista kiinni, kuinka siinä käykään. Ja Ilvesä voi olla ihan tuolla top 3:ssakin, että eihän sitä kukaan koskaan tiedä, mutta katsotaan aina kuinka toi liigakausi lähtee liikenteeseen. Ja näitä on aina kiva katsoa näitä mun ennusteita sitten jälkeenpäin, että kuinka paljon nää kusee. Mutta tosiaan Ilves jolle 7-10. Seuraavana meillä on vuorossa sitten Mikkelin Jukkurit, ja tää on mun mielestä älyttömän mielenkiintoinen joukkue tällä kaudella. Mikkeliin saadaan vähän uutta pöhinää, uutta tuulta, ja Olli Jokisen tulo, ja sanotaan Tuppuraiset, Immoset, Jormakka, siis tämmösiä todella mielenkiintoisia pelaajia, on kiva nähdä, varsinkin joku Jormakka, paljon Jormakka, onko se jotain 30
ikäluokkaa, niin Jormakkakin on semmoinen pelaaja, joka pystyy pelaamaan aivan älyttömän hyvää kiekkoa, että kuinka se tuolla onnistuu, ja oikeasti aika hyvä iässäkin vielä, että semmoinen varmasti johtaja, liideri tuossa jengissä. No Tuppurainen ja Immonen varmaan tietenkin kans sieltä Jypistä tulivat, en tiedä kuinka ne on asettunut tuohon joukkueeseen, mutta luultavasti jo on siellä niin kuin Olli Jokisesta seuraavana sitten niin kuin johtaa niitä joukkoja omalla kokemuksellaan, mutta riittääkö jalka enää, saa nähdä, riittääkö, no kunto riittää varmaan, mutta ne tuo varmaan semmoista tasaisuutta siihen pelaamiseen, ja sitten tuolla on muitakin tommosia ihan mielenkiintoisen näköisiä pelaajia tällä kaudella mukana, ja sanotaan näin, että joko Jukurit oikeesti kaikkien näiden rämpimisen jälkeen, mikä joka kaudesta toiseen on tullut, niin yllättää kaikki, samaten miten KK silloin, että nousi suoraan playeriin, mutta sitten hän korona katkaisi koko homman, mutta joko niin, tai sitten ne edelleenkin laahaa siellä perässä ja siellä sijoilla 14-15. Mä toivoisin Jukureille ihan oikeasti, että ne pääsis niin kuin eteenpäin, saisi edes ton sääliplayeripaikkaa tai suoran playeripaikan. No se on todella todennäköistä, mutta edes sinne sääleihin pääsisivät, niin tekisi oikeasti varmaan todella hyvää Mikkelin kiekkoilulle. Mutta tosiaan toi on todella iso arpa nyt, että kuinka Olli Jokinen saa koutsattua noita ja mitenkä noi avainpelaajat siellä Jukureissa suoriutuu, mutta musta tuntuu, että Jukurit kuitenkin jää säälejen ulkopuolelle. Mä en ihan uskalla veikata niitä tonne, mutta sanotaan, että ne parantaa viime kaudesta ja muutenkin niin kun joukkojen imago ja se kiekkoilu on vähän freesimpää Olli Jokisen tulon myötä, joten laitetaan Jukurit sijoille 11-13. Kyllä, näin se menee. Seuraavana meillä on vuorossa sitten Jyppi. Jypillähän on muutosten tuulet, niin kuin mä sanoin, että Immoset ja Tuppuraiset ja vanhat kaltevat ja kaikki on lähtenyt ja lopettanut siellä. Niin nyt näyttää todella mielenkiintoiselta tämä nimilista. Silleen niin kuin mielenkiintoiselta, että jos kaikki lyö läpi yli odotusten, niin Jyppi voi päästä ne sääleihin, mutta siihen mä en usko todellakaan tällä kaudella. Mä luulen, että toi Jyppin jälleenrakennus ja tommonen, niin se ihan, se on niinku käynnissä ja siis onhan tuolla hyviä pelaajia, eihän siitä pääse, joka joukkueessa on hyviä pelaajia. Oliko toi Gardiner Red, joka heitti monta häkkiä harjoituspelissäkin ja todella mielenkiintoisia tommosia yksilöitä siellä, mutta jollakin lailla niin mä en nyt usko tohon Jyppiin ja mä luulen, että Jyppi tulee olemaan viimeinen oikeasti runkosarjassa. Jyppi, siellä tulee olemaan ongelmia ja vaikka tulee olemaan ongelmia, niin musta tuntuu, että niin kun, niillä voi olla aika raikasta jääkiekkoa ja semmoista viihdyttävää jääkiekkoa, mutta se ei kanna kuitenkaan kovin pitkälle, niin mä luulen, että Jyppi on no viimeinen tai toisiksi viimeinen tällä kaudella. Laitetaan se tonne viimeiseen lokeroon. No sit seuraavana meillä on Kalpa vuorossa ja Kalpalla on mielenkiintoinen homma. Kaikilla on mielenkiintoinen homma, ootte jo huomannut. Tää on todella mielenkiintoista tehdä tätä, kun kaikki on mielenkiintoista. Tosiaan, mutta Kalpallahan on, no Kilpeläinen on näköjään siellä maalilla vielä ja puolustuksessakin on hyviä sällejä. Hyökkäyksessä ihan oikeesti Järvinen Matti, Pitkänen Miikka, Klemetti, Kiiskinen, Rissanen. Kyllähän on oikeasti hyviä jätkiä Kalpalla ja siis valmennuksestahan se ei jää kiinni. Siellä on rakennettu nyt taas monta vuotta Kalpalla hyvää hommaa ja mulla on jotenkin hyvä usko kyllä Kalpaa, että ne tulee pääsemään suoraan playereihin ja niillä tulee olemaan hyvä kausi tällä kaudella. Mä luulen ihan oikeasti, että Kalpa tulee voittamaan runkosarjan. Laitetaan se sinne, noin hiikkai. Kalpa tulee sijoittumaan sijoille 3-6 ja mä luulen, että se on lähempänä tuota kuutta kuin tuota kolmosta. Mutta niin kuin mä sanoin, siinä voi käydä, että Ilves tulee kuitenkin tuonne 6 siellä ja Kalpa 7. Mutta mennään nyt näillä. Mulla on jotenkin kova usko kyllä Kalpaan tällä kaudella, että Kalpa pääsee suoraan playereihin ja playereiskin voi tulla hyvää jälkeen. No sit on minun rakas kotikaupunkini seura Vaasan Sport, jolle mä toivon aina pelkästään hyvää ja menestystä, mutta saa nähdä kuinka tällä kaudella käy. Sportillakin, no okei, siellä veskarit on pysynyt samana. Hovinen Niko on varmasti ykkösveskarina siinä Reijolla toisena. Puolustukseen tullut muutamia ihan, musta tuntuu vieläkin, että on aika ohuttua puolustus, vaikka sinne tuli toi Heska ja Kanade ja Johansson, mutta Mäkeläkin siellä ja näin. Mutta siis jotenkin tuntuu vähän ehkä ohkaselta kuitenkin. Ja sitten toi Heskakin on tommonen kysymysmerkki, kun tulee tuolta Kärpistä, että parhansa vuoteensa nähnyt kuitenkin, että niin kuin riittääkö vielä sitä motivaatioa ja semmoista viimeistä rutistusta tohon, että monesti Sportti on Viitaluoma oli Sportissa ja tämmösiä niin kuin konkareita, jolla hyvät meritit, mutta sitten kun tulee Sporttiin, niin sitten ei enää niin kuin, se on ulospuhallus on tullut jo.
niin kuinka ne oikeasti pelaa tuo Heskaki tuossa ja näin. Sitten hyökkäyksessähän on ihan pysynyt runko aika lailla samana, mutta siellä on muutamia hyviä hakuja. Ruottalaisia muutama tulee, Nikko Joni tietysti, mun kanssa samaa ikäluokkaa Lappeenrannasta Vaasaan. Odotan hirveästi, että näen hänen pelaamistaan Vaasassa. Oman kylän kasvatti kuitenkin pääsee tänne pelaamaan, niin onhan se varmaan todella huikea fiilis ja huikea juttu myös vaasalaisille katsojille. Stolberg pitää pelata samalla tasolla kuin viime kaudella ja näin poispäin. Virtanen Jonne kopissa tuossa sitä hyvää juttua ja Erik Riska ja Filippi, periksi antamattomat taistelijat siellä kuitenkin. No, sanotaan näin, että jos nämä hankinnat onnistuu, niin Sport tulee menemään playereihin sääliplayeritten kautta kuitenkin, mutta jos ne epäonnistuu, niin sit kyllä käy huonosti. Sitten ollaan tuolla lähempänä sijaa 15. Mutta kun mä oon optimistinen ja mä toivon ja uskon ja mun pitää uskoa, että Sport pärjää, niin mä laitan Sportin kuitenkin tonne sijoille 7-10. Sanotaan, että lähempänä 10 tullaan olemaan varmaan kuin lähempänä 7, mutta usko on kova siihen, että tällä kaudella mennään sääleihin ja tällä kertaa myös sääleistä päästään jatkoon, mutta aika näyttää. No sitten meillä on KK. No KK:ssakin aika sinänsä iso muutos ja näin kun tuo Ahokas lähti. Saa nähdä kuinka KK:n peli muuttuu, mitenkä siellä ruvetaan pelaamaan, muuttuuko pelityyli. KK:lla on muutama hyvä kausi alla, joten siihen on oikeasti hyvä rakentaa. Mutta toisaalta musta tuntuu nyt, että KK:lla, siis on kaikki mahkut mennä niin kuin playereihin ja sääleihin, ei siinä mitään, mutta musta tuntuu tällä hetkellä, että se ei ihan nappaa nyt toi KK-homma, vaikka oikeasti KK:lla on hyviä sällejä ja tämmöistä, mutta jo, siis vähän niin kuin rakoilee se pelaaminen ja oma pelitapa tai joku siinä. Nyt ei kyllä ole niin kuin semmoista varmuutta, että jos menisi edes sääleihin. Musta tuntuu, että pieni menestysdarra voisi sanoa KK:lla tässä vaiheessa ja KK menee sijoille 11-13. Taistelee sääliplayeripaikasta ehdottomasti. Ja oikeasti jos kaikki onnistunut, totta kahden suora playeripaikka on niin kuin tavoiteltavissa. No, menestysdarrasta puheen ollen, niin seuraavana meillä on Rauman Lukko. Onko tullut mestaruusdarraa sinne Raumalle? Ainakin paljon pelaajia vaihtunut, valmentaja vaihtunut, sielläkin isoja muutoksia. Todella mielenkiintoista nähdä, kuinka Lukko pärjää ja rupeaa pelaamaan myös tällä kaudella. Lukolla niin kuin aina todella kova jengi, kiven kova jengi, aina voisi niin kuin taistella runkosarjaa 1-2 joista. Mutta mä luulen, että se on opittu, että mestaruuden jälkeen, nyt puhutaan muista kuin ehkä Kärpät ja Tapparas, mutta kestomenestyjät, jotka niin kuin vaan raksuttaa eteenpäin, mutta niin pieni darra siinä on nyt päällä, ja Lukko ei tuu nousee ainakaan tuonne 1-2 joille. Sanotaan, että kolmas sija saattaa olla Lukolla aika lähellä, ja neljäs, siinä pyöritään, joten Lukko menee 3-6 sijoille, näin mä uskon vakaasti. No sitten mennään tähän kestomenestyjiin Kärppiin. Viime kausi kaikki varmaan vähän samaa mieltä, että oli aikamoinen pettymys Kärpiltä, mutta sitten taas toisaalta nyt Mamba lähti sieltä vekeen ja valmentaja vaihtuu ja joukkueessakin pieniä muutoksia tullut, niin saa nähdä kuinka Kärppien käy. Sielläkin on hyviä hakuja varmasti, niiden pitää nyt vaan onnistua sitten puolustuksen muun muassa ohtamaan aivan niin kuin luksushomma, saada semmoinen pelaaja liigaa ja niin kuin varmaan niin kuin liigan paras puolustaja. Ihan oikeesti. Mutta muuten on kyllä sitten ihan mielenkiintoinen joukkue. Sanotaan näin, että kun mä en ole vähän verrannut näitä kokoonpanoja ja näitä haistellut tätä fiilistä tässä, niin musta tuntuu, että Kärpät ei tunnu osoittanut 1-2 joille kuitenkaan tällä kaudella, että tavallaan se pienimuotoinen alavireinen suorittaminen jatkuu, vaikkakin nyt on freesimpää ja uutta tuulta taas tullut, mutta sanotaan, että ensi kaudella, tai tämä kausi rakentaa hieman ensi kauteen, että ensi kaudella saattaa olla sitten todella kova nippu, kova jengi ja siellä runkosarjan kärjes, mutta tällä kaudella mä en usko siihen. Mä luulen, että Kärpät sijoittuu 3-6 sijoille tällä kaudella. No sit mennään Lahteen ja Lahden peli kanssa. Heti on pakko kyllä katsoa, kun katsoin tätä nimilistaa tästä, niin Emil Larmi sinne maalille, todella kova veskari. Siihen voi varata jo paljon. Puolustus näyttää OK:lta. Jalvanti on siellä, Utunen tuli sinne ja Aleksi Laakso ja Teemu Eronen, kova kundi kanssa. Ja hyökkääjät on, no on sielläkin, kyllä sielläkin on niinku pelimiehiä. Et ei niinku pelaajista ei kyllä jää peli kanssa kiinni nyt tällä kaudella. Mut se on vaan pääseekö Pelicans suoraan playeripaikkaan tällä kaudella vai eikö? Mä luulen, että Lahdessa on muuten nyt hyvä pöhinä ja hyvä fiilis ja joukkohenki tuntuu olevan todella hyvä. Mä katsoin jotain YouTube-videoita, missä ne teki jotain ruokaa tai mitä helvettiä ne teki. Joo, ne kokkas toisillensa ja kaikkea tämmöstä ja siellä on hyvä koutsi, positiivinen fiilis. Se auttaa aina jatkamaan eteenpäin ja Lahdessa muutenkin hyvä meininki.
kun Pelsut pelaa hyvin, niin lahtelaisyleisö syttyy ja sillä on suuri tuki ja voima antaa joukkueelle, joten kyllä mä luulen, että, no sanotaan näin, en tiedä, nyt on taas kyllä semmoinen, että nyt ollaan niin siinä niinku rajoilla, että siis ehdottomasti niinku tulee pääsemään playereihin peli kanssa, mutta suoraan vai säälejen kautta, niin kyllä mä sanon, että sanonko? Kyllä mä sanoin, että ne menee säälejen kautta kuitenkin. Ei ihan ehkä riitä rahkut, mahkut, mitenkä se sanotaan, kuitenkaan tuonne 3-6 sijoille. Mutta lähellä ollaan ja mä uskon, että Pelsulla tulee olemaan oikeasti ihan hyvä kausi. No sitten mennään Tampereelle Tappara. Siinä on kova nippu tällä kaudella. Siellä on oikeasti nyt niin kuin Tapparalla on kaikki avaimet käsissään. Ottaa runkosarjan voitto. Oikeasti niin kuin murjoo jokainen jengi tässä liigassa. Tapparallahan on, niin kuin, kun katsoo tämän nimilistaa, niin siellä on sairaanlaadukas puolustus, sairaanlaadukas hyökkäys, kokemusta, taitoa, kaikkea löytyy. Siis mä en tiedä, mistä se nyt jäisi kiinni. Mä en tiedä, onko siinä sitten semmoinen riski kuitenkin olemassa, että no en nyt voi sanoa, onko liian hyvä joukkue, mutta siis totta kai se on paljon tämmöisistä kemioista ja fiiliksistä riippuvaa. Vaikka ne on pelannut CHL:ääkin todella hyvin, ja kova usko siihen, että liigassakin lähtee hyvin menemään. Ja vaikka oikeasti lähtisi niin kuin huonosti meneen Tapparan kaltaiselle joukkueelle, niin ne puskuttaa kuitenkin sieltä automaattisesti ne 4 parhaan joukkoon, vaikka kuinka huonosti pelaisi alkukauden. Se on vaan niin kuin jotenkin niin ihmeellinen joukko, ja siellä on aina niin kovat sällit pelaamassa, niin kyllä mä vakaasti uskon siihen, että Tappara menee top 2. Joko voittaa runkosarjan tai tulee toiseksi. Näin mä uskon. No sitten meillä on Lappeenrannan Saipa. Nyt on oikeasti mielenkiintoinen. Oletteko laskenut, kuinka monta kertaa mä sanon mielenkiintoinen tämän videon aikana? Todella, todella mielenkiintoinen. Virta meni valmennukseen. Joukkue näyttää todella mielenkiintoiselta. Sanotaan näin, että potentiaaliselta tämä Saipan joukkue. Että ihan oikeasti joku miettii Virran joukkueita, niin kuinka hitsautuneet ne on yhteen siihen pelitapaan, kuinka hyvin ne pystyy pelaamaan ja kuinka oikeasti Pekka Virtakin niin kuin pystyy rutistamaan paljon irti kaikista pelaajista ja joukkueista, joita se on valmentanut. No viime kaudellahan Lukko, niillä oli niin kova nippu muutenkin, niin se oli niin kuin melkein pakko voittaa se mestaruus tuolla joukkueella. Mutta nyt on Saipa ja uutta tulta myös Lappeenrantaan ja menestystä sinne toivotaan. Ja mä toivon varsinkin, Saipakin on kyllä semmoinen, että kun siellä oikeasti jengi menestyy, niin siellä on aivan sairas hurmio siellä hallissa. Ja mä toivon, että tälläkin kaudella jengi löytää halleihin huutamaan ja kannustamaan Saipaa. Saipa on kyllä mielenkiintoinen juttu siinä mielessä, että saako Pekka Virta vedettyä tuonne playereihin saakka. Mä en usko, että ehkä suoraan playeripaikkaan kuitenkaan, mutta tuonne sijoille 7-10 on kyllä hyvät mahkut mennä. Ja miksei oikeasti voisi mennä 3-6. Onhan näitä yllättäjiä nähty ennenkin, että pystyy niin kuin ylisuorittamaan aivan sairaasti ja pelaamaan niin älytöntä kiekkoa. Mutta kyllä mä kuitenkin laittaisin Saipan tuonne sijoille 7-10 sääliplayereihin. Mä uskon kuitenkin vakaasti, että ne sinne asti menee. No sit suunnataan jälleen kerran Turkuun ja katsotaan mitä Turussa on tarjota tälle kaudelle. Mä toivon niin kuin TPS:lläkin todella paljon hyvää, hirveet tappiot viime kaudella. Herran jumala, yli 2 miljoonaa tuli tappio siellä. Ja kyllä nyt toivoisi, että menestystä ja ihan oikeasti, että jengi löytää siellä Turussakin niin kuin oikeasti hallille. Ai iso kaupunki kuitenkin, tai suhteellisen iso kaupunki. Ja ihan naurettava määrä väkeä käy peleissä, niin vähän nyt pitäisi kyllä niin kuin jengi mennä sinne hallille enemmän katsoa noita pelejä. TPS kuitenkin legendaarinen seura, liiga tarvii tommosia isoja legendaarisiin seuroihin ja oikeasti näyttää, joukkue näyttää hyvältä jälleen kerran. Tepsilläkin siellä on hyviä äijä puolustuksessa, hyökkäyksessä, maalivahtiosastokin, no Karejev, ok, ei siinä mitään. Kyllä mä niinku, jos kaikki palaset loksataan kohdalleen, niin Tepsi voi menestyä todella hyvin tällä kaudella. Ahokas päävalmentajana varmaan saa hyvän bugin sinne ja näin poispäin. Sanotaan näin, että mä luulen, että Tepsillä tulee olemaan hieman tämmöistä alkukankeutta tuossa sarja-avauksessa, mutta kyllä se siitä lähtee sitten rullaamaan ja Tepsi menee tuonne 3-6 tällä kaudella. Viimeisenä meillä on sitten vuorossa Helsingin IFK, ja niin kuin te osaatte ehkä lukeekin tuosta tierlistasta, että te tiedätte, minne mä aion sijoittaa IFK, mutta onhan IFK-laki kuulee raju jengi, Ville Peltonen koutsaamassa siellä, ja uutta tulta myös Helsinkiin, ja oikeasti nurdis täyteen kaikki huutamaan, on Otto Paajasta, Innalaa, Opalolaa. Puolustus on vähän kapeampi kuin hyökkäys, mutta ei puolustuskaan niin kuin huono ole ihan oikeasti. Kyllä niin kuin Karteig maalilla ja niin kuin
IFK:lla on kyllä kaikki mahkut niin kuin jopa voittaa runkosarjan mestaruus. Helsingissä ja IFK:lla on hyvä juttu tuollaisessa tällä kaudella. Mä uskon siihen vakaasti. Ja Ville Peltonen, okei, jos se täysin epäonnistuu, sitten IFK saattaa tippua tuonne vähän alemmille sijoille. Mutta jos Ville Peltonen saa oikeasti hyvän bugin ja homman toimii tuolla, niin sieltä 1-2 on Helsingin IFK. Ja siihen mä uskon todella, todella vakaasti. IFK nousee aina sinne. Nyt ollaan saatu tämä meidän tai minun runkosarja-arvio valmiiksi. Miltä se teidän mielestä näyttää? Kommentoikaa alas, mitenkä oikeasti teidän mielestä runkosarja tulee päättymään, mihin joukkueet sijoittuu. Muista olla tehtävästi peukalot ilmaa, jos tykkäsit tästä videosta ja kommentoi muutenkin, että mitä tykkäsit tästä videosta. Ja kiva nähdä jälleen kerran teitä kaikkia jääkiekon ystäviä, jotka haluaa kuunnella mua vähän tässä, mitä mieltä mä oon näistä jääkiekkoasioista. Mutta hei, muista laittaa kanava tilaukseen, jos et ole kanavaa tilannut, sen pidemmin puhetta. Kiitos. Mun nimi on Oskar Sepasti ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka, yes, moi moi.